Знать не хочу, что у вас там происходит. Ну, кредит. Угу, у тебя звук есть? Блин, мы чуть не ушли, не посмотрев шедевр. Угу. Onko täällä ketään? Ahti. Mä finski joen. Sanovat, se joka varjoon tyytyy, valon ihmeestä paitsi jää. Thank you.
блин, Реми, иди просто. Что творил? Heitä sinulle oli paskat housussa. Kontasojan pohjalla änkyrä kännissä ja huusi ja sopertelijät. Arvo, arvo, rakkas veli, anna, anna, mä kuolen! Ai, saatana. Tuhoajapojan paluu. Ja häntä koipien välissä. Tuliko hakemaan anteeksi antaa? Uutiset mistään paluusta ovat ennenaikaisia. Tulin vain käymään. Nyt kun muistan millaista tämä touhu täällä on, en viivy kauaa. Missäs veljesi luuraa? Pisti hengiltä. Rupes käymään aivoa se ainen länkytys. Uurilla ja mestarilla. Mutta ei se paskaveli kelvon edes siihen. Sä olit mestarin valittu. Vaikka mä koskaan ymmärtänyt, että miksi. Päiviltä pitäisi sinutkin pistää. Не понимаю, так. Скажи, не понимаю. Лео. Нет, тули тупе рапинат, поика. Leikataan parta! Leikataan pojalta parta! Miksi palasit, kun kerran lähdit? En aikonut. Mutta nyt löydän itseni täältä. Nyt on kai kirottu. Kirjoitettu sadistisen kirjailijan tarina. Kierrän kehää. Maa on syklinen laulu. Mites siellä valtion kontrollivirastossa menee? Väärä virasto. En ole siellä töissä. Sitä paitsi, sain potkut. Ei olisi tarvetta talonmiehen apulaiselle. Ei ole. Tämän tilan isäntä katosi yön selkää vuosia sitten. Sen jälkeen, kun sinä lähdit. Merkit on ilmassa, että multakin loppuu hommat pian. Siksi kyselen virastosta. Ehkä saan sieltä töitä. Mille juomme? Yöttömälle yölle.
Sanotaan, että Alen kurkotti liian pitkälle yön syövereihin. Eikä löytänyt sieltä enää pois. Kannattaa varoa sitä Alenin mustaa leskeä. Taisit olla vähän heikkona häneen. Pelkäsin häntä. Me pojat oltiin aina vähän toivottomia naisten kanssa. Радио танго играет. Ой, нет, и не мой. А чей? Оленя. На голодный желудок не надо было. Поел бы калиточку. Кто-то родился. Vie sinut tuon puoleiseen. Hän palaa. Ja sinut lukitaan huoneessa. En kierrä kehää. Tämä on spiraali.